Suomessa on viime aikoina puhuttu paljon siitä, että työntekijöiden saanti on vaikeutunut, eikä heitä enää tahdo oikein löytyä kaikille aloille. Yksi keskeinen suomalaisen yhteiskunnan haaste on väestörakenteemme muutos. Oma väestömme vanhenee, eikä meitä suomalaisia uusia työntekijöitä tule tarpeeksi tilalle korvaamaan työmarkkinoilta poistuvia ihmisiä. Tampereen Viherrakennus-osakeyhtiö on viherrakentamisalan asiantuntijayritys Tampereella, jonka toiminta-alueena on Pirkanmaa ja Kanta-Häme ja toimipisteet sijaitsevat Tampereella ja Hämeenlinnassa. Meillä on nyt haastateltavana työpäällikkö Timo Koskinen Tampereen Viherrakennus-osakeyhtiöstä ja kysymme häneltä, millaisia kokemuksia hänellä on henkilöistä, jotka tulevat toisesta maasta tekemään töitä tänne Suomeen. Tervetuloa, Timo Koskinen. Olet tosiaan toiminut pitkään Tampereen Viherrakennus Oy:ssä työpäällikkönä. Niin kuinka pitkä kokemus sinulla on työntekijöistä, jotka tulevat muualta kuin Suomesta? Kyllä se 90-luvulta on jo alkanut se yhteistyö. Ensin varmaan niin kuin työvoimatoimistojen kautta haettiin niin kuin näille maahanmuuttajille työpaikkoja. Tänä päivänä tilanne on kääntynyt oikeastaan toistepäin, että me juostaan sinne työvoimatoimiston puoleen, että löytyisiköhän mahdollisesti niin kuin jostain niitä apukäsiä taikka niitä osaajia. Ei pelkästään apukäsiä, vaan niitä, jotka todellakin osaa tehdä niitä asioita, joita me olemme täällä joskus joutuneet itse mestaroimaan. No, kuinka monia eri kansallisuuksia edustavia työntekijöitä teillä on ollut palkattuna? Siis jos oikein niin kuin kerran niitä mietin, niin 15 mä pääsin. Kaikista Euroopan maista on oikeastaan sakkia ollut Hollannista, Englannista, Ranskasta, Saksasta ja turkkilaiset on tänä päivänä sellaisia, jotka mielellään tulee Suomeen ehkä pikkusen paremman elintason toivossa. Ja sieltä löytyy tällä hetkellä aika hyvinkin sellaista väkeä, joka osaa todellakin vielä sen käsin tekemisen, mitä monasti puutarha-alalla tarvitaan. Millaisia kokemuksia sinulla ylipäätään on näistä työntekijöistä? No, siis monenlaisia kokemuksia, niin kuin ihmisistä yleensä. Joihinkin rakastuu ja joihinkin vihastuu ja kiukustuu ja usein kiukuttelee itsensä kanssa, että kun ei saa itsensä oikein niin kuin tuotua hyvin esiin. Kielitaitohan on toki varmasti se yksi rajaava tekijä. Ja niin kuin on sanonutkin sitä, että meillä suomalaisilla on hyvin kapea kielitaito. Että me osataan erittäin hyvää suomea, jonkin verran savua ja loistavaa englantia. Ainakin rallienglantia. Mutta se, että se ei riitä. Että monasti niin kuin maahanmuuttaja taustaisella onkin se toinen vieraskieli, tai ensimmäinen vieraskieli saattaa olla euroopan kielestä ranska tai espanja. Ja silloin ollaan niin kuin hivenen jo ongelmissa, että mistä löytyy se yhteinen kyky tehdä asioita. Me tarvitaan aikaa enemmän kuin suomalaisen ammattilaisen kanssa. Suomalaiselle ammattilaiselle riittää, että kerrotaan, että mikä on meidän idea, mikä on meidän laatukriteerit, mikä on ne vaatimukset kyseisellä työmaalla, että mitä työmaa edellyttää, mikä kortit sulla täytyy olla suoritettuna ja mikä on se varustus päällä, kun tulet työmaalle. Kaikki tämä on tosiaan niin kuin sinne että maahanmuuttajalle, varsinkin sellaiselle, joka on juuri tullut työmaille Suomeen, niin siinä tulee varmastikin niin kuin se ensimmäinen ongelma, että muista varata siihen reilusti aikaa, että se perehdytys onnistuu. Ihan sanotaan, täsmäkoulutuskin voisi olla kohdallaan, jossa käydään läpi suomalainen yhteiskunta, yritystoiminta Suomessa ja työntekijän työn oikeudet ja velvollisuudet, työsuojelun perusteet. Usein siihen niin kuin itse niin kuin substanssiin ei tarvitse kajota, koska siellä on niin kuin se osaaminen löytyy monelta jo. Mitkä on sun mielestä ollut kaikista suurimmat haasteet? Yleensä itse on pyrkinyt unohtaa jo sanan suvaitsevaisuus, koska me ollaan kaikki tasavertaisia ihmisiä. Sanotaan rasismista me puhutaan Suomessa tänä päivänä isolla R:llä, niin kyllä se on aika pieni R verrattuna siihen, että monista maista tulevat
henkilöt osoittaa toista kansallisuutta kohtaan. Sun mielestä Suomessa toteutuu tämä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolaki? Pääsääntö on se, että suomalainen työntekijä on ymmärtänyt sen, että nämä on työtovereita, jotka tulee. Ei suinkaan niitä, jotka vie meidän naiset ja vie meidän rahat ja vie meidän työpaikat, vaan että ne on ihan aidosti niin kuin sellaisia ihmisiä, joihin voi luottaa. Se on kiinni siitä, miten minä otan hänet vastaan, mutta miten hän ottaa meidät vastaan ja hyväksyy meidät, niin tämä on niin kuin lähtökohta. Vuorovaikutus on molemmin puolista. On. Kyllä. No, mitä haluaisit sanoa nyt sitten tällaisille työnantajille, jotka ovat ehkä hiukan epävarmoja siitä, että uskaltaako palkata? Jos haluat niin kuin kasvaa ja kasvattaa yritystä ja pitää yrityksessä niin kuin sen ammattitaitoisen työvoiman, niin avaa ovet. Jos ei meillä ole kerran kotimaassa tekijöitä, niin ottakaa ihmeessä. Yksi konsti, joka on mielestäni hyvin turvallinen ja kuitenkin erittäin hyvin niin kuin hoidettu, niin vuokratyöfirmat. Sieltä sitten ensimmäiset kokemukset, jos ei muuten. Siellä ei ole tämmöisiä irtisanomisaikoja eikä muita, että jos yrittää ottaa vuokratyöfirmasta kaverin eikä tule toimeen, niin se on sillä selvä. Että rohkeasti vaan. Kyllä, ehdottomasti. Kiitoksia, Timo. Kiitos.